No niin, nyt ollaan nuorten kesässä ja haastattelussa tällä hetkellä. Haastattelu ja haastattelu, mutta kuitenkin puhumassa HB Johanna. Terve. Ootko sä ollut täällä kuinka monesti täällä? Äsken ainakin muistelit jotakin kesää, että oot ollut. Joo, kyllä täällä on jonkun verran tullut käytyä just nuorten kesässä ja varsinkin Quiet Action on semmonen tapahtuma, mikä on jäänyt erityisesti mieleen. Itse on aikanaan saanut ottaa armon vastaan, niin nimenomaan Quiet Actionissa. Se on hyvä tapahtuma. Mitäs tykkäät tästä idyllisestä ja tällä hetkellä Ukkosen täyttämästä, tai kohta Ukkosen täyttämästä ryttylästä näin? On täällä ihan kaunista, että jos tosiaan kattelee, että on aika mukavan näköisiä pilviä tulossa, että saa nähdä miten tuossa keikalla käy. No, se varmaan nähdään kohta. Mites HB, osaatko sanoa tulevaisuudesta mitään? Tulevaisuus tuo semmoista, että syksyllä ilmestyy englanninkielinen levy jossakin vaiheessa. Ja sitten vuodenvaihteesta pidetään pikkasen keikkapaussia. Näillä näkymin koetaan tehdä vähän uusia suomenkielisiä biisejä ja sitten muutenkin vähän aletaan olla akkuja siinä. No, kerroppas nyt loppuun sitten, mikä on sun semmoinen joku suosikki, minkä sä oot nyt lähiaikana löytänyt kristillisestä musiikista? Kristillisestä musiikista? No mä tykkään tosta semmoista bändistä kuin Skillet, niin se on, tai sitä on popittanut tuossa varsinkin kevään aika ahkerasti. Ja sitten tykkään ihan tämmöisestä Hillsong-ylistyksestä, sitä on ihan kiva kuulla aina itsekseen kotona ja lauleskella mukana.